Joo, nyt on jo kiire, mutta tässä mun viikonloppu. Tänään katsoin Ilveksen peliä, koska Tammela Stadion, se on niin hieno, niin mä tuun katsoa siellä kaikki, mitä mä kerkeen. Sitten sunnuntai tapahtuu vaikka mitä. Niin, tervetuloa tämmöiseen viikonloppu-vlogin tynkään. Ja erityiskiva, miksi nyt on mennä kivaa katsoa Tammelaa nyt lauantain Ilveksen peli, niin meillä on siellä tiistain oma peli, ja siitä mä oon niinku enemmän haipeis kuin mistään niinku oikeesti niinku pitkään aikaa. Se on niin hieno mesto ja siellä on niin hieno pelaa tiistaina, että ei mitään järkeä. Arttu, kehen mä tutustuin Balilla, niin se tulee ainakin ilmeisesti katsoa peliä mun Katammelaan tänään. Ja mä en ole varma, tuleeko toinenkin Arttu Laitinen, mutta siitä mä en ole ihan varma vielä. Mut tulee vähän kiire, niin lähdetään. Jättää tiistai, siitä tulee siisti päivä. Mä yritän tehdä hattotemppu vähintään, koska me tarvitaan se 6-0 voitto, sit me riittää tsekeissä pelkästään joku voitto, niin laitetaan kaikki peliä. Meillä on ihan hullu kokoonpano tiistais, meillä on ihan sairas kokoonpano. 5 vanhaa veikkausliigapelaajaa, kaikki parhaat tyyliin on niin kuin päässyt paikalle, tai pääsee paikalle, paitsi Janne Saarinen on töissä, mutta sille nyt ei voi mitään. No siis meillä oli kova jengiä nyt tuolla Romaniassa, niin tohon tulee vielä Dunkku ja Markkula lisäksi, niin aika sairas. Kyllä, jengiä on taas niin pirusti. Tai Ilveksen vippi ihan sairasta, ruoka on mega hyvä ja täältä saa niinku ilmassa seuralaisen. Ja nyt laittoi niinku Artun tänne, niin tää on ihan mega. Joo, mutta se oli kaikista kallein. Niin, tää on semmonen. Seura maksaa Artun vähän, mutta peli alkoi, niin nautitaan nyt. Artu eka peli, mitä se kattoo jalkapalloa. Jolleen lasketaan Bali-Bulldogsiin. No ei, ja mä oon pelannutkin monta vuotta. No niin, kova. Tää on ehkä maailman parasta ruokaa. Ja muutenkin. Täällä vipissä on lämmitetyt penkit. Ja viiniä. Viiniä. Tää on aika hyvä. Tulkaa tiistain tänne. Sitten tulee show. Killa FC Venus Bukarest. Just. Niistä on isoja rankkaria, ei ole ainakaan taas katsoa tätä rankkarin paikka, mutta ei voi mitään. Hullu peli, on 6 maaleja, nyt tulee ehkä 7. On se meininki. Pitää katsoa TV-kuvaa, mutta näytti ainakin tästä, että ei ikinä ollut pilkki, mutta tunnin kohdalla Ilves johti, miten tämän tilanteen jälkeen rangaistus potku Kristanille! Momodousar hankkii! Otso Virtanen protestoi! Tässä nähdään uudestaan ja oi sentään! Kyllähän tuo nyt kalastelulta vaikuttaa tuon uusinan perusteella ja Virtanen kyllä hänen pointissaan on perää. Niin. Kyllä vilku Aarola. Mitä saa tässä tulla? Sairas peli, mitä tältä on? Neljä kuusi jalkapallon ottelu. Peli näytti aika hyvää takapuolella, eikä tosiaan todella hyvää, mutta enää ei ole. Jos kotimainen jalkapallo on näyttää tamperelainen yleisö voittoa täällä, niin tulkaa tiistain katsoa Killan peli. Joo. Lähdetään himaa. Kiitos Artulle selvästi. Kiitos. Tästä matkalaista kokemuksesta. Ja jos Artun äiti katsoo taas videon, niin terveisiä sinne.
Mukava kuulla, että oot löytänyt videotarkin kautta. Hyvää huomenta, uusi aamu. Musta tuntuu, että mä nykyään joka video pelaa tennistä, mutta nyt on tää tennisbuumi päällä, niin aamutennis just heti herätty ja vaatteet niskaan ja menoks. Liikunta aamuun, se herättää, uskokaa pois. Leipä mukaan, tennismäellä autos, lenkkarit tosta mukaan, kotisuihkuu. Suihkun jälkeen ehkä Anninkaan opiskelu kautta työvuoro. Ja nyt mennään Anni ja Aleksandrakaan pelaa tennistä. Kimi ei päässyt, joudun olla tyttöjen kanssa. Voi harmi. Mä alkan nyt kävellä nää palot, koska musta et kävely on aina tyyliin nopeampi kuin se, että sä venäät, toi hissi tulee joskus. Aina joku muu hissi käyttää sitä ennen. Suuntana on jälleen kerran Meilahden liikuntakeskus. HLK-tennis. Oho. 28 minuuttia. Mä katsoin eilen yöllä puhelimen mapsista, näytti 17 minuuttia, mutta ei kun niin, koska nyt ruuhka. Joo, ei voi mitään. Tyylikkäästi myöhässä, kun toi työmaa tossa yhdessä kohtaa, niin se vei niinku joku puoli tuntia yhtäkkiä lisäaikaa. Miksi pitää niinku teitä huoltaa? Miksi sitä vaan niinku tee kerralla hyviä teitä? Ja sit niinku sit niitä ei tarvitsisi enää laittaa niinku kuntoon ikinä. No, en tiedä. Mä en oo päättämässä. Mä oon sitten tehnyt ehkä kerralla semmoset tosi hyvät tiet, mitkä ei mene rikki. No, vähän myöhässä ei voi mitään. Elämä on. Hei! Tää on maksu. Maksu. Melkein ajoissa, kello on. No vartti yli. Siellä ollaan jo. Saanko mä niitä? Oh. Joo, me tehdään... Anni unohti housut, niin pitää olla enää. No mulla on tällaiset, mutta nää ei oikein pysy mun päällä kunnolla. Housujen vaihto. Joo, ja tota... Pitää saada nyt vähän lämpöä. Lämpöä ylle, kun täällä on vähän kylmä. Ui. Mut eiköhän se tuu tuossa kovassa pelissä. Yeah. Baby, älä kerro sun nime, sä oot niin varallinen. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Pitää lähteä ennen aamua, saada äkkiä liekki sammuun. Bella ciao, tai mä en pääse koskaan pois. Mitä? Anyway, oliks hyvät pelit? Oli. Mä olin vähän heikoilla, mutta... Et ollu! Sä olit parempi, mitä mä muistin. Mitä me viimeksi pelattiin siellä Herttoniemessä, muistat sä? Ja sulla oli hyvä jalkojen liike. Sä osasit juosta pallontaa. Löi vaan pään kerran. Mut ei kaatunut. Niin kerran löi pää jonkin metalliboksiin. Niin perus metalliboksia. Mut joo, nyt vissi opiskelee ja koulua. Joo, pitää grindaa. Töitä ja koulua. Kouluun. Joopa joo. Mietin mitä mä teen enää tänään, mutta tänään mä teen varmaan vaan aika tylsiä työjuttuja. Tai mä tiedän, onko ne tylsiä, on ne vähän tylsiä, tai ei niissä ole mitään kuvattavaa. Jos niitä joku oikeasti niin kiinnostaa, että mitä ne tylsät jutut on, niin mä voin joskus niistä niin kertoa enemmän, mutta tänään mä ehkä jaksa. Koska kuitenkin sunnuntai, niin pitää myös muistaa lepää, koska sunnuntai on lepopäivä. Tai ei se mulla ole ikinä lepopäivä, mutta niin pitäisi olla, jos mennään ihan tuonne antiikin aikoihin. Mut joo. Oli kiva viikonloppu, vähän jalkapalloa ja tennistä ja kavereita, niin mikäs sen parempaa. Sitten ottelemaan ensi viikon futismatsia tiistaina mun odotetuin peli tänä vuonna. Ainakin tähän mennessä. Mä oon päättänyt, että mä oon tehdä hattutempo. Mut katsotaan tuleeksi. No, ei se ole niin väliä. Kunhan me voitetaan ja olisi hyvä voittaa 6 maalilla, niin sit meillä on tsekeissä semmonen hyvä tilanne, mutta... Joo, ei kai siinä. Mä teen tylsiä toimistohommia eli sohvahommia, niin... Nähdään sitten ensi videossa. Se on sit varmaan jo se europeli Tampereelta. Kiitos, kun jaksoit katsoa tämän videon ja tilaa vaikka kanava ja tykkää ja kommentoi, niin...
No, joo. Moi moi. Oot kiva.